Moikka! Mä oon Petra ja mä oon Alavan seurakunnan diakoniatyöntekijä. Meiltä kysyttiin, että miten diakoniatyö valmistautuu jouluun, niin mehän valmistaudutaan monellakin tapaa. Moi, mä oon Vertti ja mä vastaan aikuistyöstä ja lähetystyöstä. Meillä on muun muassa Alavalla jouluateriat joulukuussa, jossa diakoniatyö on mukana. Ja sen lisäksi me sitten saattaa nähdä tuolla glögi kärryilemässä, tuomassa ihmisille hyvää joulumieltä ja jakamassa glögiä. Moi, mä oon Vertti ja mä vastaan aikuistyöstä ja lähetystyöstä. Sen lisäksi meillä on tämmöinen jouluenkelikeräys, joka alkaa 17. marraskuuta. Ja siihen myös sinä seurakuntalaisena voit osallistua. Neulamäen kirkolla ja tuohon Alavan seurakuntasaliin laitettu lappuja eri-ikäisistä ihmisistä ja erilaisilla lahjatoiveilla. Ja sä voit valita sieltä itsellesi mieleisen ja hommata toimia jouluenkelinä tälle ihmiselle ja palauttaa sen lahjansa diakoniatyölle, jolloin ne saadaan jakaa tätä joulumieltä eteenpäin. Näin myös sä voit valmistautua diakoniatyön mukana jouluun. Oikein siunattua alkavaa adventin aikaa teille kaikille. Moi, mä oon Vertti ja mä vastaan aikuistyöstä ja lähetystyöstä. Ja on meillä oikeasti juttuja tulossa aikuistyön ja lähetystyönkin puolelta. Meillä on kauniimpia joululauluja tulossa joulukuussa useampia tapauksia tänne Alavalle, Neulamäkkeen ja myöskin Särkiniemessä päästään käymään. Sen lisäksi on vielä joulumyyjäiset tulossa tuossa joulukuun puolessa välissä ja tietysti Jumalan palveluselämässä ollaan mukana. Ja aikuistyössä luentosarjat jatkuu sitten keväällä, niin niitä ollaan nyt ollut valmistelemassa. Ihanaa jouluodotusta sinulle. Onko lihaa siellä?